Läheisyysterapian tarkoituksena on tulla myötätuntoisesti kohdatuksi sellaisena kuin on. Jos läheisillämme on ollut vähäisesti voimavaroja myötätuntoisen läsnäoloon kanssamme, niin meillä voi olla siitä merkityksellinen vaje. Elämä vastaa tarpeisimme helpommin silloin, kun ilmaisimme niitä. Ja jos meitä ei ole kannustettu ilmaisemaan omia tarpeitamme lapsesta saakka, niin voi olla, että me enää osaa pyytää niitä niin, että niihin vastattaisiin. Läheisyysterapiassa tarpeiden ilmaiseminen on helppoa. Terapeutin tarjotessa juuri sinuun keskittynyttä, tietoista ja myötätuntoista läsnäoloaan ja kuunteluaan. Hoivattava voi vapaasti jakaa omia tuntojaan ja terapeuttina hyväksyn kaikkea sitä, mitä asiakas kertoo ja kokee. Jos esimerkiksi vaikka jännittää tai liikuttaa, niin hyväksyn sen asian sellaisena kuin se on. Hoidon aikana voi pintaan nostaa erilaisia tunteita ja hoidettava voi vapaasti käydä niitä läpi. Ja tuen myötätunnollani häntä siihen. Näin saadut hyväksytyksi tulemisen kokemukset tukevat paremman yhteyden saavuttamista itseen. Hoidon aikana pidän yllä omaa tietoista läsnäoloani ja voin tukea myös hoivattavaa olemaan läsnä, jos hän haluaa sitä opiskella. Hoidon aikana voin tukea hoivattavaa tiedostamaan omia tunteitaan ja kehotuntemuksiaan. Myös Comdialin sivuilla voi tutustua erityisiin tunteen kohtaamistekniikoihin. Läheisyysterapiassa on mahdollista saada harjoitella erityistä vuorovaikuttamista toisen ihmisen läheisyydessä. Hoidon aikana asiat tehdään kysymällä ensin, mikä hoivattavalle sopii. Hoidon aikana voimme olla hiljaa tai puhua, kumpikin käy. Terapeuttina minä kosketan asiakasta, jos se hänelle sopii, ja hän voi pitää minusta kiinni. Mutta terapeuttia ei tule kosketella, silloin rajat pysyvät selkeinä. Tyynyjen avulla säilytetään pieni, mutta riittävä etäisyys hoidon aikana. Hoidon tarkoitus on olla epäseksuaalista ja toivon asiakkaittemme kunnioittavan sitä. Jos rajoja ylitetään, niin terapiatilanne loppuu sitten siihen. Rauhallinen musiikki soi taustalla hoidon aikana, jos se asiakkaalle sopii. Ja jos hoivattavalla on jokin oma musiikki, joka tukee hänen hyvää oloaan, niin sellaisen voi ottaa myös mukaan CD-llä tai MP3-soittimella, niin voimme kuunnella sitä hoidon aikana. Voin myös hyräillä, jos se tuntuu hoivattavasta hyvältä. Voin hoidon aikana sanoa vahvistavia lauseita, kuten tässä saat olla turvassa tai tässä voit levätä. Terapeuttia voi myös pyytää sanomaan sen, mitä haluaisi kuulla. Esimerkiksi olet hyvä, olet kaunis tai olet rohkea. Mitä vain. Ja sitten voi tutustua siihen, mitä tunteita se herättää. Jos lähelläolo on liian iso askel hoivattavalle, niin voimme lähestyä kohtaamista sopivan etäisyyden päästä. Kuten katsomalla toisemme silmiin, istumalla toisen vieressä tai pitämällä kädestä kiinni. Terapiassa voi olla mukavat vaatteet, jotta mikään ei kiristä eikä porista. Jos jostain syystä koen, että myötätuntoni ei virtaakaan asiakkaan kanssa, niin kerron siitä ja pyrin ohjaamaan hänet toiselle läheisyysterapeutille. Akuuteissa psyyken ongelmissa suosittelemme hakeutumaan terveydenhuollon mielenterveyspalveluihin. Jos asiakas käy terapiassa, niin suosittelemme neuvottelemaan terapeutin kanssa läheisyysterapian sopivuudesta. Toivon ja kannustan myös ihmisiä löytämään lähelleen heitä, joita voi koskettaa ja helliä. Jo tämän videonkin näkeminen voi innostaa ja tukea siinä.
Toivotan sinut oikein lämpimästi tervetulleeksi läheisyysterapiaan sellaisena kuin olet.